Tervetuloa meille ratsastusleirille kesällä 2015. Leiripaikkamme sijaitsee Soinissa, Etelä-Pohjanmaalla. Tarjoamme 3 erilaista leirivaihtoehtoa. Vuokrausratsastusleirin, jolla voit ratsastaa 4 ratsastustuntia päivittäin, ja hevonen on oma leirisi aja. Tai ihan perinteinen ratsastusleiri, jolla on 2 ratsastustuntia päivittäin. Tai hoitoleiri, missä keskitytään enemmän hevosen hoitamiseen ja ratsastustunnit voit ostaa erikseen. Ratsastamme kouluratsastusta, menemme puomeja, esteitä tai leikkituntia, niin kuin juuri paraikaa videossa näkyy. Meiltä löytyy paljon eri kokoisia ja erinäköisiä hevosia, varmasti jokaiselle sopiva. Meillä on 2 ratsastuskenttää, jota pystytte kumpaakin käyttämään koko leirin ajan. Ja hyvä estekalusto, safety-systeemi. Myös jos taitosi riittävät, pääset kokeilemaan maastoesteitä. Ja tietysti myös ratsastusta ilman satulaa. Leirimme sisältävät myös teoriatunteja, mutta emme istu kirjojen ääressä, vaan teoriatunnilla harjoitellaan muun muassa vikellystä. Ja unohtamatta leirin kohokohtaa, hevosten uittamista, joka onkin monelle leiriläiselle ihan ensimmäinen kerta päästä hevosia uittamaan. Teoriatunnilla harjoittelemme myös hevosen ajamista, myös kärryjen kanssa, sekä tietysti irtohypyttämistä. Tervetuloa meille leirille 2015.